Alright. Mikä homma? Mä törmäsin hetki sitten kuntosalilla rupatellessani erääseen kaveriin, kuka kertoi toimivansa kiropraktikkona. Mä itse sporttaan säännöllisesti, eikä sen suurempia liikuntarajoitteita tai muitakaan ongelmia ole ilmennyt perus toimistotyöläisen vaivoja lukuun ottamatta. Mä olin aina luullut, että kiropraktikolla käydään hoitaa vaan vakavia selkävaivoja. Mutta tää kaveri ties kertoo, että siitä hyötyy yhtä lailla myös aktiiviset ja paljon urheilevat henkilöt. Mä alkoi kiinnostaa, että millaisia ihmisiä hoitoon lopulta hakeutuu ja ennen kaikkea miksi. Samalla mä halusin lähteä selvittämään, miten kiropraktiikka voisi hyödyttää mua ja saada mun kropan toimii entistäkin paremmin. Nyt me ollaankin matkalla Vie Vitalin klinikalle, jossa meikäläinen olisi tarkoitus laittaa kuntoon. Katsotaan, mitä tuleman pitää. Mä oon kiropraktikko Simo Poutanen. Oon tehnyt kiropraktikon hommia semmoinen 15 vuotta. Ja tosiaan itse innostuin kiropraktiikasta sen takia, kun mulla yksi ystävä opiskeli kiropraktikossa aikaisemmin kuin minä. Ja tosiaan sitten hän kertoili tästä työstään. Ja tosiaan sitten itsekin sitten mulla oli sain tämmöisen urheiluvamman, jonka takia sitten jouduin käymään kiropraktikolla. Ja kun sain siitä apua tuossa sitten, niin se oli tämmöinen yksi tekijä, mikä sitten sai mut itse niin kun lähtee opiskelemaan kiropraktikossa. Kiropraktiikka se on todella tämmöinen monipuolinen hoitomuoto, eli käytännössä sillä pystytään hoitamaan esimerkiksi tämmöisiä akuutteja vaivoja, tai sitten myöskin tämmöisiin kroonisiin vaivoihin siitä löytyy tosi hyvä apu. Eli käytännössä kiropraktiikassa idea on se, että me pyrittäisiin saamaan aivon ja kehon välinen kommunikaatio kuntoon, eli edesautetaan hermoston toimintaa, joka tosiaan sitten saa aikaiseksi sen, että se keho pääsee parantamaan itseensä. Kiropraktiikka se on siis tuolla maailmalla, sehän on tosi yleinen hoitomuoto. Suomessa on edelleenkin hiukan tuntemattomampi. Mahdollisesti johtuu siitä, että kiropraktikossa ei voi opiskella Suomessa, vaan tosiaan joutuu lähteä ulkomaille opiskelemaan. Ja sen takia Suomessa esimerkiksi kouluttuja kiropraktikoita on suurin piirtein noin 100-150. Oliko se siinä? No niin, kerros vaan sitten Reko, että minkä takia sä oot tullut sitten kiropraktikon vastaanotolle? No, tällä istumatyöläisenä niin niska-hartiaseutu, se vaivottelee, säteilee todennäköisesti sen takia just päähän ja on vähän selänkin kanssa ongelmia välillä. Ja just esimerkiksi siitä huomaa, että hartiat on tosi jumissa välillä, että niinku sormi ei meinaa veri kiertää tai puutuu tai tommoista. Kyllä. Eli tosiaan tyypillistähän on se, että jos ajatellaan, että mikä on peruslähtökohta yleensä, kun mennään vaikka jotain ongelmaa hoitaa, mietitään se, että vaikka että jos niskassa on kipua, että miten me kipu saadaan pois sieltä. Mutta itse asiassa kipuhan on pelkkä oire. Eli käytännössä me lähdetään nyt korjaamaan sitä syytä, joka noita ongelmia aiheuttaa. Eli käytännössä pyritään palauttaa se oikeanlainen liike sinne sun kehoon, ennen kaikkea sen niskaan ja yläselkään, jotka siellä tuntuu selkeästi olevan vähän liikerajoitteisia. Ja tosiaan, koska niin kun se, että jos toi niska ei liiku kunnolla, niin käytännössä hyvin usein saattaa oireilla sillä tavalla, että siellä rupeaa tulla tämmöisiä, niin kun niska saattaa olla kipeä, saattaa aiheuttaa päänsärkyä, saattaa aiheuttaa tämmöistä aivosumua, tuntuu, että meillä energiat vähän vähissä olla. Kaikenlaisia tämmöisiä, ne on hyvin yksilöllisiä, niin kuin sanotaan, noi tavat, millä esimerkiksi toi juminen niska oireilee. Ja tosiaan nyt me tehdään niin, että me tehdään nyt sitten tosiaan tämmöinen tutkimus. Eli ensinnäkin katsotaan tosiaan sitten se, että niin kuin, miltä se sun ryhti näyttää siellä. Katsotaan sitten tosiaan, mitä mahdollisesti tämmöiset testit, eli tehdään tosiaan niin kuin neurologisia testejä, lihastestejä. Eli pyritään niin saamaan ihan selkeästi selville ne ongelma-alueet siellä, joita me sitten lähdetään hoitaa kuntoon. Ja hoitosuunnitelmalla pyritään sitten saamaan aikaiseksi se, että saadaan tämmöinen sitten sulle parhaat mahdolliset tulokset. No niin, kuulostaa hyvälle. Eiköhän aleta hommia. Ruvetaan hommiin. Erilaisten testien jälkeen Simo lähti tunnustelemaan mun kipupisteitä ja liikerajoitteita, ja niitähän löytyi. Perusteellisen tutkiskelun jälkeen olikin aika ryhtyä tosi toimiin. Sulla oli tässä lapojen välissä, tää oli tämmönen aika... Joo. Tää tuntuu, että täällä ei hirveästi ole liikettä, ja tää pitää nyt sieltä saada vähän liikkumaan tuossa noin tuolla, tässä vähän tästä. Ja otas henkeä sisään. Ja ulos. Noin. Se lähti sieltä. No. Tuntuu heti, että liikkuu paljon paremmin. Huomaatko itse? Joo. Kyllä, hyvä. Säkin sanoit siitä
niskan jumisuudesta ja vähän tämmöistä tuntuvaista aivosumua siellä, niin huomaa täällä kun testaillaan tuossa, että on tosi vähän liikkuu täällä, että meidän pitää tätä saada sieltä vähän sitten avattua, että saadaan sitä hommaa sieltä kuntoon. Joo, ja kyllä niinku painelu tuntuu. Joo, toi tuntuu aika kipeältä tässä. Joo. Joo, tässä sieltä nyt ihan vaan rentona, hyvä. Noin. Se lähti kyllä aika nätisti auki sieltä. Tää tuntuu paljon rennummalta. Joo. Huomaatko? Eikö tunnu myöskin aika paljon vähemmän kipeältä? Joo, siis todellakin. Hyvä. Ja ulos. Hyvä. Noin. Ja tuolta henkäisuus. Hyvä, noin. Yes. Mitäs tuossa itse rusauttelussa muuten? Se kuulostaa aika rajulle. Etenkin näin niinku oman pään sisällä, kun noin niskoja käänneltiin ja väänneltiin, niin niinku kova ääni tulee, mutta niinku, mitä siinä käytännössä tapahtuu? No siis käytännössähän sanotaan, se on hyvin yksinkertainen selitys. Eli käytännössä niin se naksahdus on pelkästään se, niin se on itse asiassa poksahtava kaasukupla. Eli silloin kun se nivel aukeaa, niin käytännössä siitä vaan niin pääsee tämmöistä kaasunutta nivelnestettä. Eli se on kaasukuplan poksahdus, se ei ole mitään sen kummempaa. No niin. Miltä se tuntui susta itsestään muuta, kun avattiin sitä niskaa? Tosi hyvällä. Joo. Sen huomasi sen, kun paineli ennen ja jälkeen. Kyllä. Siinä oli himmeä ero niin lyhyen aikaväliin. Kyllä, ei sattunut yhtään. Ei joo, se on tosi hyvä. Ja nyt sitten vähän näitä lonkan koukisteja tuolla vähän hoidetaan sitten kuntoon. Eli hyvin tyypillistä, että toimistotyöllä tekevillä nämä lonkan koukisteet, nämä on aika kireät ja tiukat. Ja se voi olla esimerkiksi yksi osatekijä tuohon alaselkäkipuun. Ja tosiaan nyt me tehdään tämmöistä niin sanottua triggeripisteterapiaa, eli niin kun täällä on tämmöiset tietyt pisteet, mitä painetaan ja saadaan se, niin kuin se helpottamaan se, tai niin kuin rentoutumaan se lihas siellä. Onko tuollakin? On. Oikea puoli on aivan jumissa. Kyllä, sano kun helpottaa. Nyt iski triggeripisteeseen. Kyllä. All right. Vähän nyt fiilistelepäs vähän, että nousisi ylös ja testaile, miltä olo tuntuu. Hoidon jälkeinen fiilis oli autuaan rento niin kehossa kuin mielessä. Oli hauska huomata, miten omaa jumisuuteen oli vaan tottunut ajan myötä, eikä sitä ollut osannut kyseenalaistaa enää tietyn pisteen jälkeen. Me haluttiinkin varmistaa, että hoidolla on oikeasti pysyvämpiä vaikutuksia ja sovittiin mulle 2 kuukauden intensiivihoitojakso, jonka aikana mä kävin Simolla hoidettavana about 2 viikon välein. Samalla mä lähdin tapaamaan muita kiropraktiikan pariin hakeutuneita ja syventyy heidän kokemuksiinsa hoidosta. Mun nimi on Mauri de Mölder, mä oon tuore maailman ympäripurjehtija. Mä oon Noora Al-Saffu, kilpapotkunyrkkeilijä maajoukkuetasolla. Mä oon Reino Nordin, muusikko, laulaja, lauluntekijä, näyttelijä ja harrasteurheilija. Mä päädyin itse kiropraktiikolle suosituksen kautta. Mun selkä oli mennyt niin pahasti suojakramppiin, että kaveri laittoi mulle viestiä, että hei, käy kokeilemassa. Mä päädyin kiropraktiikan pariin, kun Simo tuli vastaan meidän purjehduksella. Ja hän sitten kutsui avoimesti, että hei, tuu kokeilemaan. Simo pakotti mut, vai mitä se oli? Tarjosi joku mut sinne heitti, mä en muista miten se meni. Heitit ovesta sisään, kun joo. Sä kävelit ohi kadulla. Joo. Täällä maailmanympäripurjehduksella mä huomasin, että alaselkä on tosi kipeä ja kyllä muitakin paikkoja sitten kolotti. Heti hoidon jälkeen oli tosi ryhdikäs olo. Eka se vapauttaa ja sä huomaat silloin, kun nikamia painetaan ja avataan niitä niin kuin jumeja, niin kädet ja jalat niin kuin alkaa säteilemään, että tavara rupeaa liikkuu. Se on niin kuin välitön positiivinen vaikutus. Eihän se sun niin kuin henkilökohtaisen elämän ongelmia ratkaise, mutta on paljon helpompi hengittää, kun ei ole niskavinossa. Mä huollan kehoa tosi paljon. Mä teen paljon liikkuvuusharjoitteita, mä käyn joogassa, harrastan avantoa, käyn saunassa. Kaikkea mitä mä koen, että palauttaa mun kehoa ja palauttaa mun mieltä. Kiropraktiikka on sitten tullut osaksi sitä kokonaisuutta. Se on yksi pala siinä palapelissä ja se on mahdollistanut mulle sen, että esimerkiksi nykyään mä teen liikkuvuutta halusta liikkua, enkä siitä, että se on välttämätön osa, että mä pääsen aamulla sängystä ylös ilman kipuja. Mä tykkään tehdä aina iltaisin iltavenytykset ja aamu lähtee käyntiin pienellä 10 minuutin joogalla. Mutta sen jälkeen kun oli käynyt kiropraktikolla, niin tunsi, että ne liikkeet meni vihdoinkin
oikeisiin paikkoihin ja asennot oli paljon parempia ja vaikutti siellä, missä niiden pitääkin. Kun tietää, että tekee paljon huonoja staattisissa asennoissa studiotyötä tai autoilua tai mitä vaan, kiropraktiikasta löytyy just se, että kun käy tasaisin väliajoin oikaisemassa sen rungon, niin sitten se pitää itsensä paljon paremmin jiirissä ja lihakset ei oikeastaan kipeydy samalla tavalla kuin se on se niinku kore tavallaan kunnossa. Nykyisin mä hakeudun vastaanotolle jo ennen kuin mulla tulee kipuja. Hoito on siis tällä hetkellä ennaltaehkäisevää, mutta myös reaktiivista. Et mulla on tällä hetkellä tosi kovat treenimäärät ja mä valmistaudun parhaillaan kisoihin, niin ollaan koetettu pitää sitten kroppa toimintakykyisenä ja toki siinä mielessä yhteydessä vielä siihen suojakramppiin, että se ei uusiutuisi uudelleen. Ei sun tarvii olla niinku edes rikki mennäksesi sinne, vaan että se kysymys on siitä ylläpidosta. Kun puhutaan huippu-urheilusta, niin keho oikeastaan ja mieli on kaikki kaikessa. En ole osannut aiemmin ajatella, että mun vaikka kehon linjauksissa saattaisi olla jotain, mikä vaikuttaa esimerkiksi siihen yleiseen olotilaan ja jaksamiseen. Niin toki kun tuntuu, että on niin kuin paljon silleen rennompi ja on yhtäkkiä niin kuin lihaksissa tilaa, niin vaikuttaahan se mieleenkin, että mieli voi paremmin ja sitä myötä sitten kehokin voi paremmin. Et kaikki on yhteyksissä. Ei ole joutunut valittelemaan alaselkäkipuja ja muuta. Pystyy tekemään mitä haluaa. Mulla on sitten ollut hyvä fiilis myös mielessä. Kyllä se niin on, että jos sulla on jumi jossain lihaksessa tai nikamassa, niin se vaikuttaa suoraan sun jaksamiseen ja sun tunnetiloihin. Että kyllä se vaikuttaa heti, varsinkin tuommoinen pitkäaikainen kipu tai se sun niinku jatkuva huonossa asennossa oleminen, niin kyllä siitä kärttyiseksi tulee. Ja sitä suuremmalla syyllä kaikki semmoiset pienet ohjaavat niinku fyysiset teot, mitä voi tehdä, ettei mennä sinne, että sekä fiilis että ruumis on niinku maassa, niin kaikki ne auttaa siihen, että sä oot 100% tai lähellä sitä niinku tavallaan suorituskykyä. Näin suomalaisten suorituskykyä, mutta toisaalta myös onnellisuutta. Että se on elinehto, että sun ajatukset kulkee, on, että sun veri kulkee ja sä et ole niinku näin. No niin, Reko, nyt kun sulla on toi pitempi hoitojakso takana, niin mitä sä oot huomannut, miltä olo tuntuu? Tosi hyvälle. Aikaisemmat vaivat, mitä aikaisemmin on ollut, niin ne on kyllä about kaikonnut. Ja sen on huomannut myös, että sitten kun on hoidon jälkeen pikkuhiljaa alkanut hiipimään ehkä jotkut ne liikerajoitteet tai kivut takas, niin sitten kun on käynyt taas hoidossa, niin sitten on taas muistuttanut paljon selkeämmin siitä, miltä se tuntuu olla niin kuin kunnossa taas. Kyllä. Ja tosiaan, ootko huomannut, että niin kun se on sitten pysynyt pitempään aina sitten tää hyvä liike siellä ja niin sanotusti kivut pysynyt pois? No joo, siis todellakin. Joo. Ja just se ehkä tietoisuus siitä niin lisääntynyt entistä enemmän. Tosi hyvä. Joo, pitäisikö meidän käydä tähän istuskelemaan? Istutaan alas ja vähän jutustellaan. Joo. Mua on alkanut kiinnostaa tää koko kiropraktiikka tässä niin hoitokäyntien myötä. Haluaisin päästä ehkä vähän pintaa syvemmälle. Mä itse näen ihmisen noin niin fyysis-psyykkisenä ja sosiaalisena kokonaisuutena, niin mä haluaisin kysyä tuosta, että millä tavalla sä näet kiropraktiikan roolin kokonaisvaltaisessa hyvinvoinnissa, miten se sitä mahdollisesti tukee, millaista roolia se näyttelee siinä? No mä oon itse ihan samaa mieltä. Eli se on tosiaan, asiat ei yleensä aina niin yksinkertaisia. Eli käytännössä tosi paljon on saatu aikaiseksi kiropraktiikalla tällaisessa niin kuin ihan ihmisen henkisessäkin hyvinvoinnissa. Eli käytännössä nämä vaikutukset ovat aina tosi yksilöllisiä. Ja monta kertaa näkee vastaanotolla, että sen ensimmäisen hoidon jälkeen ihminen saattaa purskahtaa nauruun tai se saattaa purskahtaa itkuun. Keho lähtee tietyllä tavalla avautumaan. Niin sieltä lähtee muun muassa myöskin tämmöisiä negatiivisia tunteita purkautumaan. Eli saattaa olla vihaa, se saattaa olla surua, jotain muuta vastaavaa. Ja käytännössä, kun ne pääsee sieltä ulos, niin se olo helpottuu myöskin henkisesti. Se vointi paranee ja kivut häviää, liikkuvuus lisääntyy, niin se vaikuttaa tosi paljon myöskin ihan tämmöiseen niin kuin sen omaan henkiseen hyvinvointiin ja myöskin sitä kautta ihan sosiaaliseen hyvinvointiin. Eli jaksaa myöskin sitten nähdä kavereita paljon useammin, kun ei tarvitse miettiä, että missä vaiheessa taas rupeaa päätä särkemään tai muuta vastaavaa. Kyllä. Tuosta psyykkis-fyysisyydestä puheen ollen, niin mä oon itse huomannut, että usein hoitokäyntien jälkeen mulla on tosi raukea olo. Melkeinpä tekisi mieli mennä suoraan nukkuun. Niin mikä tämän taustalla on? Mistä tämä oikein johtuu? No itse asiassa aika moni sanoo tätä ihan täsmälleen samaa. Eli kiropraktiikassa pyritään vaikuttaa hermostoon, eli saadaan aktivoitua tätä
parasympaattista hermostoa, joka on itse asiassa stressihermoston vastavoima. Ja silloin kun me saadaan tämä parasympaattinen hermosto aktiiviseksi, niin käytännössä keho pääsee korjaamaan niitä vaurioita, mitä sinne on syntynyt. Hyvin moni, jotka on esimerkiksi kärsinyt unettomuudesta, niin saattaa sanoa, että niin kun menee hoidon jälkeen kotiin ja melkein saman tien nukkumaan ja saattaa nukkua semmoista 10 tunnin yöunen. Ei ole itsellä uniongelmia, mutta olen hyvin nukkunut sen jälkeen, kun olen hoidolla käynyt. Tosi hyvä kuulla. Kyllä on tehnyt tehtävänsä. Tosi kiva kuulla. Kyllä. Useimmat ihmiset varmasti hakeutuisi hoitoon sen takia, että heillä on joku vaiva. Mutta miten sitten, kun nämä vaivat hoidetaan, mitä sä itse näet, millaista roolia ennaltaehkäisy taas sitten näyttelee tässä kiropraktiikassa? No siis ennaltaehkäisy on itse asiassa semmoinen asia, mitä mä henkilökohtaisesti korostan tosi paljon. Eli mun mielestä on todella fiksua, että kun on kerran hoidettu vaikka joku asia kuntoon, vaikka joku selkäkipu tai tämmöinen niskaperäinen päänsärky, niin sen sijaan, että odotettaisiin, että nämä vaivat palaa takaisin, niin tämä ennaltaehkäisy niin pitää huolen, että se mitä me ollaan saavutettu, niin myöskin pysyy siellä. Kyllä. Miten tämä turvallisuusaspekti, että voidaanko kiropraktiikka nähdä yleisesti turvallisena hoitomuotona? No, kiropraktiikka on itse asiassa tutkittu tosi paljon ja se, että se on tosiaan tutkittu se todella turvallista. Mutta siinä on tärkeää korostaa se asia, että nimenomaan, että sen hoidon tekee nimenomaan koulutettu kiropraktikko. Ja sen koulutetun kiropraktikon tunnistaa tämmöistä DC-ammattinimikkeestä. Joo, kyllä mulla on ollut semmoinen fiilis, että mä oon tässä ollut koulutetun kaverin käsissä. Ja on ollut siisti päästä pikkuhiljaa perille tähän kiropraktiikan maailmaan. Olisi kiva keskustella vaikka miten paljon lisää asiasta, mutta tässä kohtaa pitäisikö meidän wrap-appaa ja lähteä toistaiseksi vikaa kertaa pistää meitsi paikat kuntoon. No joo, ehdottomasti ja tosiaan niin kuin sanoitkin toistaiseksi, eli nyt tämä on sun intensiivijakson viimeinen hoitokerta, mutta sen jälkeen voidaan sitten miettiä sunkin kohdalla sitä, että mikä on se sopiva ennaltaehkäisy välillä. Ehdottomasti. Hyvä. Näin tehdään. Näin tehdään. No niin, Reko. Tsekkaillaan ihan ensin vähän liikkuvuutta tuolla. Joo. Katsotaan. Kyllä tämä niin selkeästi on paljon paremmin liikkuu. Käppä vatsalle. Täällä ollaan ihan balanssissa. Ja tässä kohtaa vielä tuntuu, että rintarankahan sulla oli se ongelma-alue. Niin siellä vielä tuntuu vähän tämmöisiä jumituksia, jotka yrittää tulla päälle, mutta nähdään me äkkiä hoidetaan kuntoon. Otas henkeä sisään. Ja ulos. Noin. Joo, tääkin liikkuu paljon paremmin täältä, mutta tossa vielä vähän. Joo, pikkusen tuntuu. Joo, ihan lämmässä laskut vaan hyvin. Noin, sehän lähti tosi hienosti. Kyllä. Eikä enää ole yhtään jumisen tuntua. Ei joo, ei todellakaan. Sitten laitas kädet tuohon rinnan päälle, mä otan vähän lisää sitä rintarankaa ja henkeä sisään. Se on tärkeää, että me katsotaan koko se kroppa, ei tosiaan pelkästään ne ongelma-alueet siellä. Hyvä. Katsotaan nyt nää sun lonkan koukista, mitä nyt tuntuu, olisi tässä kipeä. Pikkusen tuntuu siellä, ei mikään paha. Miten jos verrataan siihen, kun aloitettiin, niin onko yhtään erilaisia tunteita? Joo, sillähän koko ukko oli ihan solmussa. Niin, että joka paikka mihin paino, niin se ei kyllä tunsi. Kyllä. Onko nää kipeät täällä? Ei oo. Mun kroppa alkoi valmistautua semmoiseen, että nyt koskee. Ei tää olekaan niin paha. No niin, se oli siinä. Mitäs toi nyt, kun intensiivijakso tuli päätökseen tuossa, niin huomasitko mitään eroa itse tuossa? Mä ainakin huomasin se, että niin kun tehtiin hoitoa tuossa, niin ihan selkeästi siellä on niin sitä jännitystä tosi paljon hävinnyt kropasta ja tuntuu, että se liikkuu ihan eri tavalla kuin silloin hoidon alkuvaiheessa. Niin mitä sä itse koit tuossa sitten, että miltä tämä nyt tuntui sitten tämä hoito, kun tehtiin verrattuna niihin alkupäähoitoihin? No, lähestulkoon samalla tavalla paikat raksuu edelleen, mutta esimerkiksi kun vaikka painelee noita lihaksia, niin ei tunnu yhtään samalla tavalla. Et ekalla kerralla irvisti ihan täysille ja se tuntui niinku tosi kovalle, mutta sitten nyt alkanut tosi paljon hellentää siitä. Ja kyllä se on muutenkin heijastunut semmoiseen liikevapauteen, ei ole samanlaista rajoittuneisuutta. Joo, ja just se on se hoidon ideakin siinä tosiaan sitten, että ne oikeasti mitä me ollaan sieltä nyt sitten
saatu aikaisemmin ne myöskin pysyisi siellä. Eli käytännössä nyt sitten voidaan siirtää tämmöiseen seuraavaan vaiheeseen tässä hoitosuunnitelmassa, eli käytännössä me ei enää hoideta sitä vaivaa, vaan nyt me niin kuin tehdään enemmän sitä ennaltaehkäisyä. Eli haetaan vaan semmoinen väli, että sun tarvitsee käydä mahdollisimman harvoin, että mies pysyy kuitenkin täydessä iskussa ja kropassa pysyy liike. Kyllä. Mä just olin sanomassa sitä, että tämä on tietyllä tavalla sääli, että tämä on viimeinen kerta tässä intensiivihoitojaksolla, mutta ei ole todellakaan viimeinen kerta kaiken kaikkiaan. Aivan loistavaa. Käy ylläpitämässä omaa toimintakykyä. Homma toimii. Kyllä vaan. Tosi Kiitos. Kiva. Ei mitään, mahtavaa oli auttaa Soreko. Intensiivihoitojakso tuli päätökseen ja kropan jumit oli helpottanut selvästi. Myös liikkuvuus oli parantunut ja tuntui silleen, että vaikutukset oli ottanut jäädäkseen. Oli kiinnostava kuulla, miten erilaisten syiden vuoksi ihmisiä hakeutuu kiropraktiikan pariin, mutta toisaalta myös, miten se voi ennaltaehkäistä uusien tai vanhojen vaivojen kehittymistä. Kokonaisuudessaan kokeilemisen arvoinen keissi, ja vaikka meikäläisenkin intensiivihoitojakso tuli päätökseen, saa ennaltaehkäisevät hoitovisiitit tulevaisuudessa luvan jatkuu. Se on niin superihanaa, kun se poistuu, kipu poistuu niin kuin, oikeastaan tämmöisellä äänellä sulle.